Eli moikka vaan kaikille, se on Kake25 täällä taas. Ja tänään me ollaan eri kaupungissa kuin eilen. Me ollaan nyt täällä itse Palmassa, eli tällä Majorkan pääkaupungissa. Me ollaan tällä hetkellä tällaisen, jonkun tällaisen Palman katedraalin, mä en muista sitä koko nimeä siitä. Me ollaan sen vieressä ja me nyt kierrellään täällä koko päivä ympäri kaupunkia esille. Joo, oli hieno toi paikka. Nyt me ehkä mennään johonkin kahvilaan tai silleen. Joo. Kiitos. Toi teidän palaute noissa edellisissä vlogeissa on ollut ihan mieletöntä. Siis ne on ollut niin kuin mun tykätyimpiä videoita. Eli kiitos ihan hirveästi teille tyypeille, että ootte jaksanut katsoa ja tykätä. Eli sellaista mulla oli sanottavaa. Joo, eli kello on nyt täällä ehkä 8 ja me mennään nyt tonne ravintolaan tässä hotellissa syömään. Ja toivottavasti olette nauttinut tämän päivän vlogista. Tuolta tulee mun pikkuveli. Moi! Just